Moro, tänään tervetuloa tämän päivän videoon. Tämän päivän videon aiheena on kuvata OMSI2 pelailua. Jos haluatte lisää materiaalia, varmaan tulee tässä joku päivä taas lisää videoita OMSI2, ainakin tämän kuukauden aikana. Ja tämän viikon aikana on joku yksi, joka on tämä. Ja ensi viikon saattaa tulla tai Enran ruppi tai jotakin muuta kivaa. Eli nauttikaa videosta. Muistaakseni sanottikin sanoa, että minä laitan tämän pois päältä. Ja aloitan uuden kuvaamisen. Moi.
Moi katsojat! Moi katsojat! Tervetuloa tämän videon loppukohtauksiin. No painetaan tonne. Painetaan F. Tämä kanava kuittaa ja kiitoksia paljon, kun jaksoitte katsoa tämän pelailun ja oudojen ajelimen. Meidän rekkaikin oli, kato. Rekko 08. Ajoin tuolta, otan tosta kuvaan. Mä voisin penriä sieltä kuvan tästä. Oho, en halua tolleen päin vaan. Noin. Tästä jäi hyvä video. Oho, en mennä maan alle vaan. Tän näköinen ajelu. Ne tultti tosta. Mä haluttiin kääntyä tuolta, koska mua olisi helpompi kääntää ja sit mä pääsen tähän. Eli tämä video on save. Onsi kaksi. Tuo on vain yksi lukema, jonka mä muistan. Mä laitan ihan huvikseen, jos mä haluan jatkaa jonkun joskus. Mie tästä kiitän ja... Kuitan. Eli kiitos, kun katsoitte videon. Muistakaa käydä tilaamassa kanava. Heippa.